Aineettomat omaisuutta erät ovat patentteja, brändejä ja liikearvoa. Liikearvo eli goodwill on merkittävä näiden firmojen taseissa, sillä suurella osalla esimerkiksi suomalaisfirmoja liikearvo on omasta pääomasta jopa yli puolet. Tätä liikearvoa syntyy yritysostojen yhteydessä, kun ostettavasta yrityksestä maksetaan enemmän kuin sen nettovarallisuus antaisi edellyttää. Pörssiyhtiöt otti käyttöön nämä kansainväliset tilinpäätösstandardit eli IFRS jo vuonna 2005. Sen myötä tämä käytäntö muuttui ihan täysin. Tämän vanhan suomalaisen käytännön mukaan liikearvoa poistetaan tasapoistoin joka vuosi. Ja nyt IFRS:n myötä tilalle on tullut vuosittaiset arvonalentumistestaukset. Liikearvon arvonalentumiskirjaukset, tai voisiko sanoa pikemminkin niiden puute, on tosiaan saanut paljon huomiota. Esiin on noussut kysymys siitä, että miksi näitä arvonalentumuksia ei tule edes taantuman aikana. Ja mediassa onkin nähty tämmöisiä raflaavia otsikoita, kuten esimerkiksi tilinpäätöksessä voi olla ilmakuoppa ja yhä useampi pörssiyhtiö hautoo liikearvoriskejä. Puhutaan ilmasta taseessa tai tämmöisistä liikearvopommeista jopa. Haastavaa näissä testeissä on se, että on vaikea arvioida, että kenen näkemys on oikeampi kuin toisen. Nämä arviot perustuvat pitkälti tulevaisuuden ennusteisiin ja sitä myötähän ne ovat myös varsin subjektiivisia. Ja tällainen tulevaisuuden ennustaminen on hirmu vaikeaa niin yrityksen johtajille kuin myös sitten markkinoilla sijoittajille. Ja toisaalta myös tilintarkastajien aika vaikea haastaa näitä lukuja. Eli subjektiivisuutta näihin lukuihin tosiaan sisältyy. Meidän tutkimuksessa huomattiinkin, että näitä lukuja arvioita tekevät ihmiset perustavat näkemystään hyvin vahvasti hakemalla näkemystä toisilta kollegoilta ja asiantuntijoilta. Sijoittajat näyttävät kyseenalaistavan liikearvoinformaation luotettavuuden ja hyödyllisyyden. Vaikuttaa siltä, että suomalaiset sijoittajat ei yksinkertaisesti käytä liikearvoinformaatiota oikeastaan, ja näin yritysten ponnistelut liikearvoluvun tuottamiseksi menevätkin hukkaan. Tällä hetkellä aineettoman omaisuuden rooli korostuu koko ajan entisestään, eli työkaluja tälle puolelle kaivattaisiin. Teoreettiset mallit tällä hetkellä kuitenkin on vielä aika kehittymättömiä. Sen takia onkin erinomaisen tärkeää se, että me tehdään yhteistyötä yrityselämän kanssa, jotta tätä asiaa voidaan edelleen kehittää.